Olen Jouni Lampela, yritykseni Turvelampela Oy toimii Turverukki Oy:n kokonaisurakoitsijana kolmella suolla Tervolan ja Simon kunnan alueilla. Jyrsin turvetta tuotetaan siten, että saroille jyrsitään ensin noin 2 senttiä syvä jyrsös, jonka jälkeen turvetta käännellään 3-5 kertaan. Sen jälkeen turve pukataan karheelle saran keskelle, josta turve lastataan turvekärryihin ja ajetaan auma-alueelle, jossa turve aumataan ja josta rekat ajavat turpeen polttolaitoksiin. Yritykseni työllistää 5-10 henkilöä, pääosin paikallisia. Nostamamme turpeet menevät Stora Enso Kemi, Kemin Energialle. Kemin Energia tekee turpeesta kaukolämpöä, jolla lämmitetään kemiläisten asunnot. Sen lisäksi, että työllistämme paikallisia, työllä on myös jatkuvuutta. Minäkin teen tätä jo 3. polvessa.